No niin, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me kilpaillaan siitä, kenellä on paremmat futiskortit. Eli niissä futiskorteissa on molemmat puolustus ja hyökkäys, ja niistä kokonaispisteet. Ja ne kokonaispisteet plussataan kaikki yhteen, ja kenellä on enemmän niistä, niin voittaa. Moi. Tässä on Hugenpino. Ja tässä on mun, eli Kapenpino. No niin, esitellään ensiksi kortit. Ahaa, sieltä paljastui Christian Eriksen. Robert Lewandowski. Henrik Larsson. Neymar Jr. Jari Litmanen. No niin. Seuraavaksi on Hugen aika näyttää sen omat kortit. Wout Weghorst. German Kanu. Kylian Mbappé. Sitten on Harry Kane ja Igor Gomes. Tai Jones, tai miten se on. No niin. Lasketaan ensiksi vaikka nämä. Huge. Hakisitko sä meille laskimen? Joo. Tätä Hugen. Sillä välin mä videon katsoin. Niin tosiaan tiedoksi, että meidän tilaukset on jo lähellä 10. Eli mä haluan, että te tilaatte mun kanavan ja Hugen myös. Mä otin tämmöitä taskulaskemaan. No niin. Ota sä Hugen kamera käteen, niin mä lasken tällä. Ei kun mä... Mulla on helpompi laskea. Okei. Antaisitko nyt kiitos sen tänne näin? No, Huge ei nyt suostunut. Tietenkään siihen. No niin, laskepa sit Huge ite nämä. 272. Elikkä 272 Plus. Hei, ei tässä ole sitä yhteispisteitä. Eikö tässäkään, ei tässäkään, ei tässä. No tästä pystyy helposti laskea, koska tässä on tasamäärä. Niin silloin tää on 139 plus 139. 139. Plus 254. 54. Joo. Ja sitten Seuraava. Wout Weghorst. Se on sitten 278. 278. Ja laskepa sitten tämä yhteenlaskuna. Eli 52 plus 95. En mä saa sitä päähän. Se onko se 147? 5. Kato 2 plus 5. Eli 135. Mä voin sanoa 135. Plus 135. No niin, mitä tuli tulokseksi? 1078. Okei, kirjaa se vaikka tähän Hugen. Tähän lappuselle. Missä tää on kyllä? Kato vaikka tosta. Mun pöydällä. Joo. Se on noin 1000 78. 1078. Okei, seuraavaksi mä. 0
72. No niin, nyt mä lasken. Joo. Nyt mä lasken ja sä pistät nämä mun kortit, että sä sanot nää. Joo, mä sanon. Pidä myös kameraa. Noin. Okei. Tai mä voin pistää nämä kaikki tähän. Tästä Neymarista alkaen ja päättyen tähän Jari Litmaseen. Tässä on yhteensä 279. Siis. Okei. 2, 7, 9 plus 279 2, 7, 9 plus 300 300 plus 278 plus 284. Tuhat 420 mä voitin. Joo. Ja nyt, tää video oli tässä. Kertokaa, jos teillä on tämä tai tämä. Ja sama homma myös hugenkorteista. Onko sulla tää, tai tää, tai tää, tai tää, tai tää. Nähdään seuraavassa videossa. Tilaa kanava. Moro!